Terveisiä Helsingin kahviloista. Mä kiertelin tekemässä taustatyötä ja kohta täällä Kentaurissakin puhaltaa uudistuksen raikkaat tuulet. Tänne ei kyllä kaivata mitään pyörämyrskyjä. Mutta mä vaan pursuan kutkuttavia ideoita. Mun ystävätär kävi täällä yksi päivä ja sanoi, että meidän kahvila on niin jäljessä trendeistä. Tää ei olekaan mikään muotilehtien pyrstötähti. Tää on ihan tavallinen lähikahvila. Mutta uudistithan se koko ruokalistankin silloin, kun Rafael oli vielä täällä töissä. No sen takia, että tänne ei tarvitakaan mitään muutoksia. Sä et voi olla noin kaavoihin kangistunut. No kato nyt totakin. Tavallinen korvapuusti. Tällä paikalla on niin paljon potentiaalia. Ja pienillä muutoksilla saa ihmeitä aikaan. Ootkaa sä nyt vähän liian innokas. Jos puhuttais näistä muutoksista vaikka sitten vähän myöhemmin. Mä en saa tehdä täällä yhtään mitään. No saat. Laita essu päälle ja rupee keräämään likaisia astioita. Saat ainakin jalat takaisin maan pinnalle. Oletko sä hävinnyt joku vedon? Mä olen nykyään tämän paikan osakas. Ja välillä mun täytyy laskeutua tekemään näitä ruohonjuuritason askareita. Onnea vaan osakkuudesta. Soititko sä mut tänne, että mä tulisin pelastamaan sitä? En tietenkään. Vaan sun pitäisi pelastaa Jenni. Onks Jennille joku hätänä? No se raukkaparka on aivan nääntynyt. Sä voisit viedä sen ulos syömään, niin se reipastuu. Tai tehkää jotain muuta kivaa yhdessä. Onkohan tässä joku koira haudattuna? No ei tietenkään. Jenni, hei! Abela on sulle tärkeitä asiaa. Lähtisit sä mukaan ulos syömään? Mulla on töitä. Ei kun mene vaan. Ja pidä vaikka koko loppuilta vapaana. Mä pärjään täällä tosi hyvin. No entäs ne likaset astiat ja tukkulista? Anna Isabella hoitaa ne. Lähde mun mukaan ja rentoudu kerrankin. Kyllä mä voisin vaikka lähteä. Tekis mulle hyvää. Moi. Ootsä valmis? Mitsi? Se kyttää mua koko ajan, missä mä oon, kenen kamaa. No mutta ei sun tarvi vastata, jos et sä halua. Niin, onneksi ei. Kylkeä. Kiitos käynnistä ja tervetuloa huomenna uuteen ja eurooppalaiseen Cafe Kentauriin. Mitä sä oikein puuhat? Uskokaa jo. Tää paikka on tältä päivältä suljettu. Ai, sä ootkin sinä. Hyvä kun tulit. Mä tarvin sun apua tän paikan sisustamiseen. Ja Suomi pyydän ystävällisesti palaamaan muiden asiakkaiden tavoin huomenna. Tultiin vaan kahville. Sun puljus näyttää menevän kesken päivän kiinni. Miks et sä vastannut puhelimeen, kun mä oon yrittänyt soittaa? Hei, täällä nyt pitää kahvia ehditä juomaan. Hei, mennäänkin muualle. Tuo tyttö tekee meidän pojasta niin epäkohteliaan. Kyllä toi noiden menotusta vielä asettuu. Ne kihlajaisetkin oli pelkkää piloa. Musta taas tuntuu, että noiden meno sen kun yltyy. Ja Salla oikein yllyttää niitä olemaan yhdessä. Ihan mun kiusaks. Tuskin sentään. Sullako oli joku sisustusprojekti täällä menossa? Joo. Tähän pitäisi saada lisää tilaa. Ja voisit sä katsoa, että saisko ton mauttoman magneettitaulun tuolta ruuvattua irti. Missäs Jenni on? Eikö se osallistu tähän ollenkaan? Tää on Jennille yllätys. Jenni menee varmaan ihan sanattomaksi. Mä oon Isabellalle ison palveluksen velkaa. Se oli tosi kiltti, kun jäi yksin Kentauriin. Ja sä olit tosi kiltti, kun veit mut ulos. Toivottavasti piristi. Mä jäin niin harmittamaan, kun sä oot päässyt sinne palkintojuhliin. No, mutta oli paljon hauskempaa. Miten sä haluut sä teetä? Vai onko sulla kiire töihin? Kyllä mä yhden kupin ehdin. Aika hauskaa, että sä tosta noin vaan keksit tulla hakemaan mua töistä. Mä oon aina tykännyt miehistä, jotka yllättää naisia, eks tempore? Täytyy tunnustaa, että idea täysin ollut mun. Isabellasta alun perin ehdotti. Isabella? Se soitti ja pyysi mut Kenttauriin ja sitten kun mä tulin, niin se käski viedä sut heti ulos. Mitä kai se oikein suunnittelee? Sun parasta varmaan. Isabella sanoi, että sä oot aivan puhki ja kaipaat piristystä. Niin varmaan. Se halus mut pois sieltä Kentaurista ihan tarkoituksella. Nyt jää kyllä teet juomatta. Mun on pakko mennä tarkistamaan, mitä se puuhastelee. Lähetään. Tässä on just oikea tunnelma. Eikös toi taulu ollut Monakossa meidän seinällä? Sä muistit. Mä ostin ton Pariisista. Eräs ystävä ties heti, että se on erään Siri Montagnen varhaistuotantoa. Sillähän voi olla siis arvoakin. Mahdollisesti. Joka tapauksessa se on hieno. Mm. Ja sopii kahvilan uuteen ja hienostunevaan tyyliin täydellisesti. Sä olit oikeassa. Pikkumuutoksilla tää paikka muuttui ihan uudeksi. Ja nyt tänne kehtaa kutsuja tuttujakin.
Kiitos avusta, Jarmo. Eikö täällä ovet lukossa? Mitä sä oot mennyt tekemään? Mitä sä teet? Poistan nää. Säkin voisit auttaa. Kyse on parista pöytäliinasta ja muutamasta taulusta. Tän takia sä halusit mut ulos treffeille AP:n kanssa. Että saisit puuhastella täällä rauhassa. Mä halusin vaan yllättää sut. Ei se ole mikään syy reagoida noin voimakkaasti. Näin voimakkaasti? Sä muutit kentauria muuta salaa ja ajoit asiakkaat ulos. Saa nähdä, tuleeko enää takaisin. Jos sä et olis noin kiihtynyt ja kattosit ympärilles, niin säkin tajuaisit, että tää paikka on paljon tyylikkäämpi näin. Ja asiakkaat on varmasti samaa mieltä. Mustakin uusi ilme on toimiva. Jotenkin avarampi. Mut mä en voi hyväksyä tätä. Sä oot mun yhtiökumppani. Asioista pitää keskustella etukäteen. Mä yritin, mutta sä et kuunnellut. Ja mun mielestä kahvilan ilme kaipas piristystä. Mun mielestä ei. Nyt siivotaan kaikki takaisin, niin kuin ne oli. Minkälaista yhtiökumppanuutta ja päätöksentekoa toi on, että sä sanelet aina ehdot? No kun tää on mun yritys ja mä kannan sitä vastuun. Et enää yksin. Isabella on tää firma osakas ja sillä on täys oikeus vaikuttaa yrityksen kehittämiseen. Näin pienistä muutoksista ei ole haittaa kenellekään. Ja asiakkaat palaa tänne aivan varmasti. Missä Paa? Mä jätin levyn päällä. Miten tuo ujalluksen saa pois? Vai ei, missä keittiö levy päälle? Mä pysin keittää teetä, kun piti lähteä yhtäkkiä kentauriin. Ensin polttaa mun asuntoon. Joskus sä omata semmonen liesivahti? Eikä mä nyt omaa asuntoni polttais. Näytäpäs mä katso sitä. Onks se paha? Kyllä tähän varmaan vesikilut tulee. Haiseeks sunkin mielestä täällä vielä savulta? Haisee. Ja se on ihan sun vika. Mun? Mä en unohtanut liettä päälle. No, en ois unohtanut mäkään, jos et sä ois puuhastellut kentaurissa mun selän takana. Tehtäskö jo välirauhaa? Anna mä laita. Kai sä nyt tajut, että mä en pysty tän käden kanssa tekemään yhtään mitään kahvilassa. Tajuan. Ja just sen takia sä ootkin sairauslomalla niin pitkään kuin tarttee. Kyllä mä hoidan kentaurin. Mut eniten mua pännii se, kun se mainoskeikka meni ohi tän takia. Sen piti olla mun comeback glamouria julkisuuteen. Palun sä ehdit tehdä myöhemminkin. Ensin sun täytyy kuitenkin parannella itses kuntoon. Niin, että sä voit sillä aikaa parannella kentauria. Eiköhän me tästä lähteä sovita muutoksista yhdessä. Se meni nyt liian kireelle. Julia, Sampo, voitteko te katsoa sitä suorassa? Mistä sä oot ostanut tämän? Pariisista. Milloin? Mitä siitä nyt on? Jotain 3 vuotta sitten. Jotain katutaiteilijoilta vai? Mä en osta mitään miltään torikauppilta. Mun yksi galleristi ystävä suositteli tätä taiteilijaa ja mä kävin katsomassa hänen näyttelynsä. Mikä hänen nimensä on? Siri Montagne. Onko hän ranskalainen sitten? Mm. Onko tuttu? Se on nouseva nimi ranskalaisessa taidekentässä. Toi taulu saattaa joku päivä olla vaikka arvokaskin. Kattele vaan ihan rauhassa. Mukavaa, jos meidän uusi sisustus herättää mielenkiintoa. Hei, oota. Tapasit sitä ollenkaan? Siri, en. Se on kuulemma aika erakoitu. Mutta eikö ne kaikki hyvät taiteilijat ole jotenkin vähän outoja? Mm.